Se on 33. komppanian kapteeni. Tuli tuo teidän vehe tänne meille. Tuo mitä oli teidän kautta niin hommattu. Tuo pikkusella käytöllä ollut turmioterä. Niin selvisi runkonumeroa katsomalla, että eihän tuo niin missään nimessä ollut millään pienellä käytöllä. Tuo on joku niin lunastuksen Armageddonilla vejetty paskavehe. Se on niin osista kasattu joku tämmönen niin joppari teiltä siellä niin lyönyt tommosen pommin niin kasata. Siinä piti lisävarustella 4 toimivaa sivutykkiä. Niin eihän tuo tunnista niitä niin sivutykkejä ollenkaan, koska tuo on kasattu niin tämmöisen jonkun varjomiekan niin runko. Tää on ihan kusetusta koko homma. Teidän kanssa aina saakeli samanlainen niin juttu. Niin nyt se on tuo mörkö meillä tuolla hallissa viemässä 3 monttua. Sille ei pysty niin minkälaisia muita huoltoja niin tekemään. Ja sitten tuo meidän oma vieteriukko tuolla niin tärisee ja pistää jotakin modemia aina tuossa nurkassa, kun se valittaa sitä, että kun hänen virret ei niin riitä minkään jumalkoneen niin kesyttämiseen. Niin mä tajuan, että tässä nyt jonkunlainen takuu niin täytyy olla. Että siis eihän tää tällä lailla niin pysty menemään. Että te lähetätte meille tuommoista niin ihan mitä tahansa niin rojua. Meillä on kuitenkin aktiivinen näyttämö täällä, missä me tarvitaan sitä tulivoimaa. Niin ei se tulivoima tuolla hallissa niin keisaria palvele. Ja kun ei se edes toimi. Se on viimeinen kerta, kun me hommataan teiltä mitään paskavehkeitä loppuun.